Tässä on maailman vahvimpia lapsia, joiden kanssa sä et haluis lähteä haastaa riitaa. Tää 10-vuotias muksu jättäis kyllä näillä tempulla Jackie Chanikin kakkoseksi. Mieti, kun tällainen tulisi koulussa haastaa riitaa sun kanssa, niin metsi kyllä antais kaikki kolikot, mitä taskusta löytyy. Shaolin Warrior. Eli tää on treenannut jossain munkkitemppelissä siitä lähtee, kun tää on ollut 4-vuotias. Montakohan kertaa se on vetänyt noilla nunchakoilla omaan päätänsä. Joka aamu tää kungfu-poika vetää samaan treenirutiini, jossa se nostaa näitä puunpätkiä ja sit vähän tekee venytysharjoituksia. Siis ei ainoastaan tää on vahva, vaan tää on myös todella venyvä. Ja vähän niskaharjoitusta. Mitä? Miten sä teet ton? Täällä on kyllä todellinen rautapää tällä jebellä. Tää varmaan voittais nyrkkeilymatsia käyttämällä pelkästään sen päätä. Okei, mut kaikki tietää, että munkit on tehty kyllä ihan eri verestä ja lihasta kuin me tavalliset suomalaiset pölliäiset. Mitähän tää skidi pystyy tohon? Tää näyttää siltä, että tää syö hulki aamupalaksi tää ei. Giuliano ja Claudio. Ihmislippu. 4- ja 6-vuotiaita. Tää ei voi olla kovin tervettä treenata näin kovaa, näin nuorena. Ei vissiin pleikkaripelit paljon kiinnosta, kun pitää heitä vähän workouttiin pönttöön. Mitä ihmettä. Ne on vanhentunut. En nykyään enää ole ees ton näköisiä. Nää pojat antais mulle kyllä ihan hyvän painiottelun, mutta tää tyttö pystyis kyllä snaippaamaan mut parin sadan metrin päästä. Tän takia lapsille ei anneta aseita. Ei kauan aikaa ennen kuin tappi kävelemään, niin tappi kättelee jo asetta. 10-vuotias ja tää ampuu jo sillä tavalla, että Simo Häyhäkin tulisi kateelliseksi. Mitä täällä YouTube-kanavalla on 240k seuraajia, kun se vaan tykittää jollain haulikolla ja muilla aseilla. On kyllä maskuliinisuuden huipentuma tää tyttö. Mekko päällä painaa siellä. Hankikaa tää Suomen armeijaa joku, niin saatais vähän meininkiä. Kun Disney-prinsessa-elokuvat ei riitä ja haluaa vähän järjempää toimintaa. Ja seuraava ajan taas kyllä kun on nunchaku-mestari. Tää on ottanut vähän Bruce Leeta malliin. Rauha, mitkä muuvit. Rusajo Imai. Tää on taas tätä niinku Aasia superior geenit. Kaikki on jotain ninja-varjoreita tuolla. Montakohan kertaa tää on vetänyt niinku päähän tuolla. Tai musta tuntuu, että jos mä yrittäisin jotain tollasta, niin mä hittasin omaa päähän tuolla täällä. Totta kai se osaa venyä. Niinku mitä sä oikein oletat? Ja yhden sormen punnerruksia. Mitäs parraa faijaa vastaan? Sitten siirrytään kungfu-kideistä vähän voimannostoon. Tässä on Eddie Haalin, yksi maailman vahvimmista miehistä, niin sen poika. Äijä painaa tankin päällä ja vetää tankkia, kun ei riitä ajaminen. Joo, Eddie Haal taisi vetää, onko se 501 kiloa maasta? Ei, se veti 500 kiloa ja sitten se islantilainen Thorn veti 501 kiloa. Toi selkäformi ei näyttänyt kovin hyvältä. No en tiedä, miten puhtaita nämä suoritukset on, mutta tällä on kyllä paljon painoa noissa. Äijä nostaa normaalia ihmistä maasta. Tää skidi vetää nyrkkeilyssä sua pannuun. Tuossa on vähän kungfuuta, niin aika siirtyy nyrkkeilyyn. Tää skidi David muutti Afganistanista Indoneseaan ja sit se rupes 5-vuotiaana treenaa sen faijan kanssa joka päivä nyrkkeily. On kyllä aikamoiset muuvit. Mitkä mikä käsisilmäkoordinaatiolta? Ei laittaa Mike Tysonia tulille. Tää tulee olemaan tuleva maailmanmestari joku päivä. Pistä se Robert Helenioksenkin maihin. Pariskuun vyön alle, niin se tulisi siitä. Puntivoimakin näyttää olevan jonkin verran. Seuraavaksi meillä on 9-vuotias kone, joka tuhoo vähän rugbykentällä. Rauta äijä on niinku 2 kertaa isompi kuin kukaan noista muista. Tätä ei kyllä pysty pysäyttämään tätä äijää. Se ei edes yrittänyt taklata. Se toinen muksu sitä, niin tää vaan heittelee noita. Tää niinku pelaa rugby huijauskoodilla tää kaveri. Rauha se vaan jiittaa niitä. On kyllä helppo peli tuolla punaisella tiimillä, kun antakaa tällä äijälle pallo, niin se on varma voitto. Seuraava skidi, maailman yksi tuorimmista kehonrakentajista. Kattokaa nyt mitkä poseeraukset. Noin 20 vuotta sitten tää 8-vuotias Richard sai lempinimeksi Pieni Herkules, tai maailman vahvin lapsi, kun... No, kattokaa nyt siitä. Aivan käsittämättömät geenit. Kattokaa noin tuolla vatsalihaksia, mitä täällä muksulla. Totta kai se osaa kickboxingia ja sit se totta kai osaa venyä ja tehdä varmaan backeringia ja näyttää ihan Arnoldilta. Oo, se on myös näytöllä jossain action-leffas. Seuraavaksi meillä on amerikkalaista jalkapalloa ja tää äijä on niinku teini-ikäinen ja kattokaa minkä kokoinen se on. Teen Hulk. 14-vuotias ja tää äijä näyttää siltä, että se syö noit aamupalaksi noit aikuisia. Miettikää, kun tollanen tulisi teitä vastaan. Joo, mä oon 14-vuotias. Ja sit se on vielä nopea, vahva. Niinku ihan täydellinen tohon laji. Ja tässä on tää sama äijä, kun se oli skidinä, niin se silloinkin vaan töni noit muita ja oli niinku... Kato, se on niinku päätä pidempi kuin nuo muut skidit. Äijä vaan tuhoa. Lapsesta asti. Tää niinku jenkkifutissa ei ole Suomessa niin iso juttu. Niitä olisi kyllä ihan hauska katsoa, kun olisi enemmän muksuja, jotka juoksentelis. Tässä on skidi, joka on aloittanut paini 4-vuotiaana ja kukaan sen ikäpalvelusta ei tule lähellekään sitä, että mitä hyvä se on. Kattokaa, kun se vaan jiittaa noit tuolla. Se ei ole hirveän iso koko,
kokoinen, mutta siitä vaan näkee, että se on tosi nopea ja räjähtävä sen liikkeessä. Toi varmaan pistäisi pari aikuistakin nippuun baarilla jälkeen. En lähtisi kyllä nakkikiskalla haastaa, tulisi varmaan aikamoinen kuristus jengä sieltä. Ei, mikä muksu täällä on? Tää on varmaan 2-vuotiassa se roikkuu, kun mikäkin tartsani. Tää skidi on oikeasti kyllä sellainen Spider-Mani. 3-vuotiaana yhden käden punnerus ja leukoi. Ja totta kai se osaa venyä, sekin vielä. Eli se on nyt 3-vuotias, se osaa kivet kuin mikäkin Spider-Mani. Ja totta kai se osaa nyrkkeillä. Mitä muuta, pelata varmaan futista. Totta kai se sitäkin osaa tehdä. Pitää se arvata. MM-kisoissa tää skidi 2030 jotain. Tää skidi on 4-vuotias asti treenannut kickboxingia. Mitä nää on niin nopeita nää kaikki? Ja tää on just, sä meet johonkin, vietät pari kuukautta jossain Thaimaassa, niin sä tuut takaisin kyllä selatteella kickboxing championina. Suomessa kamppailla, ettei oo kyllä niin iso juttu, että täällä harrastaa enemmän lätkää, sählyä tai jalkapalloa ja muut joukkojen lajeja. Mut Aasiassa ja Etelä-Amerikassa musta tuntuu, että kamppailla on paljon isompi juttu. Nyt se on 17-vuotias näyttää. Se on niinku 13 vuotta elämässään treenannut tota. Seuraavaksi meillä on 11-vuotias Prince Larbi, joka on uusi Muhammad Ali. Kattokaa, kun tää äijä boksaa. Prince Larbi, tää äijä näyttääkin siltä, että ei kannata lähteä ryttyille sen kanssa. On se kone. Mieti, kun se 11-vuotiaana treenat jo aikuisia vastaan sparrausta. Tässä satu edelläkin herää sellainen pieni. Sellainen nyrkkeilykärpäne. Suomessa pitäisi olla kyllä YouTube-boksi joku juttu, niin meitsi menisi kyllä sinne haastaa vähän lakkoja kumppaneita. Daniel Ahola. Tää järjittää olla maailman ensimmäinen gaanalainen maailmanmestari nyrkkeilyssä. Ja tolla vauhdilla niin varmasti tulee toteutumaan. Ja tää skidi on ruvennut treenaa erikoisjoukkoihin niinku 4-vuotiaasti asti. Heittänyt äijimaihin tuolla. Taas yksi maailman vahvimpia lapsia. 11-vuotias Jackson rikkonut monta powerliftin maailman ennätystä. Äijä vetää paljon. Onkohan noin renkaat painaa? Tää muksu niinku pystyy vetää 2 rekkaa yksi. Tää on kyllä next level mies. Sieltä se vaan tulee. Luulis, että sun kroppa menee tossa ja se ihan mankeli, jos sä teet kaikkea tollasta, mutta eikä siinä symy on vaan huulilla. No tää seuraava skidi ei hirveitä voimannäytteitä tee, mut 4-vuotiaana se haluaa olla Formula 1 ajaja. Tykittää Fajan Ferrarilla niinku ei ois huole häivää. Kattokaa mikä, millainen tota istui sillä. Ja on muuten tyylikkäät lasit. Siellä se vaan painaa. Faija varmaan vähän kuumatti ekaa kertaa päästä tää rattiin, mutta miten se tekee ton? Mikä tahansa ajoneuvo, niin tää muksu osaa ajaa sitä. 11-vuotias tää uusi Neymari tuhoo, nilkkoi, ujuttaa puikkoi. Rainbow Flickikin onnistuu. Tästä varmaan kuullaan taas pari vuoden päästä. Kannattaa treenata kovaa siellä futiskentällä, jos olette tähän taas talenttiin. Seuraavaksi uusi Usain Boltti, joka tuhoo sen oman ikäiset. Kattokaa, kun se raketinläillä lähtee tuolta. Ja totta kai silläkin on pitkät hiukset. Musta alkaa tuntua siltä, että pitkät hiukset on salaisuus näihin. Kohta alkaa tulla liekit sen kengistä, kun se on niin nopea. Seuraavaksi meillä on Bruce Lee, joka rakastaa stunttimiehen elämää. 15-vuotias ja tää ja painaa niinku kaikilla monsteriautoilla menemään. On kyllä tyylikkäitä hyppyjä. Siis hyppäs ton kanaali yli. 10-vuotiaana. Siis tää äijä on treenattu professional 10-vuotiaana. Nää on kyllä sellatteet stuntteet. Alkaa kyllä hirvittää, kun katsoo näitä. 9-vuotias Callum tuhoaa taas puolestaan koriskentällä. Ja sitä sanotaan nuoriksi LeBron Jamesiksi. Kattokaa, kun se äijä menee. Siis joka kerta, kun se menee pelaa korista, niin se voittaa joka kerta pistepörssi. Tää on niinku huijauskoodel, kun tää äijä on sun tiimissä. Onks tää niinku jotain koristemppua, mitä tää äijä ei osaa tehdä? Seuraavaksi vähän laskettelutrikkei. Walker Woodringi. Rauha. 13-vuotias vetää tollasta settiä. Satu, sitä ei oo niin laskettelu-asiantuntija. Ja tosiaan se sanoo, mitä temppui nää on, mutta voin sanoa, että on aika hienoja temppuja. Äijä lentää siellä ilmassa. Musta tuntuu, että mulla murtuu jotain kohta ihan vaan sillä, että mä katson tätä äijää. Siis venyttely on mulle aina ollut se niinku akilleen kantapää kaikessa urheilussa. Ja sitten on tällä teitä äijiä, jotka niinku pystyy venyy äärimmäisyyksiin. Otan on Intian talent showssakin. Maailman venyvin skidi. 38 koko kehon ympyrää. Ja se on uusi maailman ennätys. Tämä näyttää kyllä niin kivulialta. Siinä on kyllä Intian Spider-Man puu. Arabian talent show. Ei juo appelsiinimehu jaloilla. Sitten meillä on sellainen muksu, joka tuhoisi sut pingpongissa kyllä mennen tulla. Kattokaa tätä liikerataa. Siinä kun tanssii ton pallon kanssa. Ja golfin maailmaa. 10-vuotias muksu, joka osuu kyllä aika kovalla prosentilla noilla lyönneillä. Siis miten toi faija uskaltaa olla tossa? Tässä ypätään nyt urheilulaista urheilulajia, mutta seuraavaksi meillä on 12-vuotias ammattiskeittaaja. No hyvä, että sillä on sen tää kypärä päässä. Tää ei on kyllä varmaan niin cool kid, että kaikki luokan tytöt pörrää tän ympärillä. Heitä Mikael, kun temppu sillä skeittilaudalla, whip!
frontside olle tulille katolta. Uhuh. Tässä on maailman nuorin cowgirl, eli niinku, joka ratsastaa ton härän selässä. Siis toi on varmaan hulluin laji, mitä on olemassa, ja tää tyttö vetää 12-vuotiaana, se oli ihan chillisti. Ja se on 15-vuotias. Mä en niinku menisi tohon lajiin, vaikka mulle maksettais. Okei, no kyllä mä 10 000 menisin siihen. Tää tyttö on treenannut sitä asti, kun se on ollut 3, ja se niinku tuhoo puita työkseen tai harrastuksikseen. On kyllä melkoiset rautanyrkit. Kun liikkatunnilla sanotaan tytöt vs pojat, ja sitten tää tyttö on teitä vastas aamuja. Jotkut osaa keulia, jotkut osaa ajaa ilman käsiä, mutta tää tyttö osaa ajaa tällä tavalla ja pyörii. Aina pitää muistaa, että italialaisille ei kannata lähteä ryttyilemään, varsinkaan silloin, kun ne tekee pizzaa, koska kattokaa nyt mitä sormiliikkeitä näillä pojilla. Miten toi pysyy niin hyvin, toi lähtee tossa jonkun päässä se. Yhdellä jalalla. Pujottelu. Mä oon niinku sanata. Seuraava skidi meillä on ammatti bowling keilaus champion. Kattokaa mitä swingiä tää poika laittaa tohon. Se näyttää sieltä, että kun se juoksee, ette kaatuis tos. Mut sen sijaan se, että totten kiertee. Muista juoda vettä ja räjäyttää tilausnappi. YouTube ehdotti mulle, että sä tykkäsit tosta videosta, joten katso se seuraavaksi.